Overwatch 2 kuumuuslista. Anna. Itse hänen henkilökohtaisesti ole mummoista yhtään kiinnostunut, ja aina muutenkin nalkuttaa ja nipottaa ja käyttää vaan aikansa menneiden muisteluun ja nykynuorisosta valittamiseen. Mutta eihän nyt mitenkään suoranaisesti luotaan työntäväkään ole, jotenka laitetaan hänet vaikka tuonne D-hen. Oli huomattavasti vetävämmän näköinen nuorempana. Nykyään hän näyttää vaan tämmöseltä käredilta, joka sanoo, että haluaa valittaa, koska vessat oli huonosti siivottu. Hänkin enimmäkseen vaan niinku vittuilee ja on ilkeä kaikille, ja minä en pidä tätä kovin viehättävänä. Ainakin hän oli tässä novellinsa coverissa oikein ihastuttavan näköinen sentään, niin kyllähän on korkeammalle pääsee kuin Ana sentään. Baptiste. No, mutta Baptistehan on niinku kaikin puolin seksikäs mies. Hän on tehnyt elämässään virheitä, joita koittaa kovasti nytten korjata. Hän flirttailee ja vitsailee, ei ota kaikkea niin mahdottoman vakavasti. Ja kaiken kukkuraks aivan vitun timmikroppakin. Baptiste nyt aivan ehdottomasti menee tänne S. Aivan ensimmäiseksi. Bastion! Ja mä oon hyvin pahoillani kaikille, jotka pitää Bastionia seksikkäänä, mutta se ei ole. Brigitte. Baptiste ei kauaa vihdy yksin S:ssä, koska seuraavana on Brigitte, ja vaikka hän lievästi perseestä onkin, niin hän on maalaistyttö, joka tykkää syödä, treenata ja se tykkää kissoista. Se on pieni runosielu myöskin, se välittää läheisistä ja perheestään. Ei ole niinku kovin paljon juttuja, jotka olisi niinku seksikkäämpiä kuin Brigitte. Sitä paitsi sillä on niinku pisamaa ja sillä on punapäät. Niinku Brigitte on aivan uskomattoman hyvä, aivan huikea. Käsine. Äänensä puolesta aivan huikea ainakin, ja onhan tommosessa Gunslinger-oikeussankarissa oma viehätyksensä. Osaa olla myös omalla tavalla höpsy ja hauska. Mutta mulla tulee siitä vähän semmonen fiilis, että se yrittää pikkusen liikaa olla cool. Ja toiseksi se ketjupolttamisessa nyt ei oo minkäännäköistä seksikästä, eli hän menee A-han S:n sijaan. Doomfist. Vaikka Doomfistilla on selkeä karisma ja jotkut ihmiset saattaa tykätä tällaisista 2-metrisistä lihaskimpuista, niin hän on paha mies, hän on paha ihminen ja tämän takia minä en pidä häntä kovinkaan viehättävänä. Doomfist on, kyllä se on siellä E:ssä. Nyrva. Oi, ja sitten kun tää Nyrva kuuluu S:ään. Okei, no niin, hei, hear me out. Diivalla on hyvä kroppa, se pelaa videopelejä, mutta Diiva on aivan uskomaton työnarkomaani, joka ei vaan kirjaimellisesti pysty lopettamaan töitä kesken ja mieluummin hommaa itsellensä burnoutin, kun ottaa vapaa-illan. Että vaikka Diivassa on tämä e-girl gamer Doritoja syövä Kremlin puoli, siinä on myös tämä kireä työnarkomaani puoli, joka todennäköisesti neglektaisi sinua enemmän kuin antaisi sinulle pesää. Se on kuitenkin bodysuitissa oleva hyväkroppainen gamer-tyttö, että kyllä sinne vähintään bensa. Musta tuntuu, että jos sä välttämättä haluat justiin nimenomaan Ekhon kanssa olla, niin se pääsyy on se, että se voi muuttua miksi tahansa muuksi, ja silloin sä et oo oikeasti kiinnostunut Ekhosta, vaan sinä olet kiinnostunut vaan siitä, että ui, että tämä robotti voi täyttää minun kaikki fantasiani. Ja muutenhan toi on vaan tollanen aika geneerinen tekoälyrobotti, joka on vaan tosi avulias ja tälleen, niin en pidä kauhean seksikkäänä. Sitä paitsi sen persvakokin poistettiin. Eli laitetaan D-hen. Siinä on kuitenkin se puoli, että se pystyy muokkaamaan itseään kuitenkin. Eli kyllä siinä nyt jotakin iloa saisi irti. No se on vittu japanilainen kyberninja, tarviiko mun selittää mitään? Hansu. Mä olen kovin pahoillani, mutta masennus ja itsesääli eivät ole viehättäviä piirteitä ihmisessä. Hazardi. Mulla ei oikein oo mitään anarkistijuttua. Minä en tykkää ihmisistä, jotka menee ja särkee paikkoja ja riehuu. Vaikkakin tykkään hänen skottiaksentista oikein kovasti. Jotenka, kyllä se paremmin sopii tonne E-hen kuin D-hen. Ilori. Sama juttu kuin Hanson kanssa. Paitsi että hänessä on vielä enemmän tällainen säväys etkyilyä, mutta nimenomaan itsesääli ja masennus eivät ole viehättäviä piirteitä, ja toisekseen hän on käytännössä pikkulapsi, se on 18-vuotias. Joo, mene sinne Hanson kaveriksi. Olkaa virkkäin siellä. Junker. Tämä nyt on monelle ihmiselle sellainen kinkki varmasti, että oi, että pitkä amazoninainen tulee ja lyttää minut seinään, vittu death by snoo snoo on paras asia.
Minulle se ei ole. Ja sitä paitsi minä saan Junker Queenista niin semmosia viboja, että hän mieluummin repis joka ikiseltä mieheltä kivekset irti, kuin harrastaisi yhdenkään miehen kanssa mitään intiimiä. Jotenka minä en tunne oloani turvalliseksi tämän ihmisen lähellä, ja minulla ei ole mitään Amazoni-kinkkiä. Jotenka onko se vähän liian julma laittaa se D-hän? No niin, laitetaan C-hän, siellä Ashen kanssa kaverina. Junkrat! Ja Junkratti, se että jättää suihkun ja hammashygienian välistä ei tee susta yhtään seksikästä. Juna! No Juno nyt on aika lutunen, se on aika hyvä. Sillä on tää tiukka space suitti ja sillä on kiva luonne, se tykkää vitsailla ja se oppii koko ajan uutta ja se on vähän tolle nolo ja socially awkward. Hän on vähän niinku diiva, jos diiva ei olisi joka ilta töissä aamu 5. Minkään kaverukset sinne B-hän. Kiriko. Kiriko on niinku susi lampaan vaatteissa. Hän on niinku ulkopuolelta tällainen, oi että kattokaa cool ja söpö ihana anime-tyttö, joka välittää läheisimmistään ja suojelee heitä raivolla. Mutta oikeesti ihan Kirikohan on ihan vitun mulkku. Kiriko on aivan persestä, se on tosi snarky ja se kettuilee, kirjaimellisesti kettuilee kaikille joka asiasta. Ja pitää itseään vähän liian siistinä kuin mitä oikeasti on. Niin Kiriko lähinnä ärsyttää mua. B on ihan jees. Night fever, night fever! You're better off with me. I have you. Raisala. Night fever, Joo. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä systeemi. Lucio! No Luciohan on nyt oikeasti tosi seksikäs, tosi hieno. Lucio on hyvä ja tunnettu julkisuuden henkilö, joka ei kuitenkaan ota itteensä niin liian vakavasti. Hän ajattelee aina muita ennen itteään. Hän haluaa kanssa maailmalle pelkkää hyvää. Se on liikunnallinen, se on hauska. Ehkä pikkusen naivi, mutta ei tässä nyt ole kovin paljon valittamista tässä miehessä. Tää on ihan huikea pakkaus. Malka. Jos tykkää isoista muskelimiehistä, niin joo, I can see it. Hänellä on tätä oikeanlaista elämänasennetta. Hän elää jokaisen päivän niin kuin se olisi viimeinen. Hän nautiskelee elämän pikkuasioista. Ja on tälleen anteeksi pyytelemättä omaa itsensä. Että vaikka hän onkin tälleen niin kuin lähtökohtaisesti aika paha mies, niin kyllä se on siellä. No niin, joo, oikein hyvä paikka. Ai että, no niin hei, koska mei on aika huikea pakkaus. Meikin on huolehtivainen, pikkusen ujo, ihanalla tavalla tommonen höpsö, kohtelias ja nöyrä, ja kaiken lisäksi söpö. Ehdottomasti S:ään, tästä tuskin tarvii kiistellä. Merci. Jaa, aika murskata sydämiä. Jostakin syystä nimittäin Mersi taitaa olla diivan ohella niinku näitä halutuimpia waifuja tässä pelissä, ja I can't fucking see it. Mersyhän on ihan super nalkuttava plus työnarkomaani. Siinä on niinku diivan ja anan kummatkin huonot puolet. Jos sä haluat tämän ihmisen kanssa jotain, niin sun on parempi olla valmis viettämään puolet elämässäsi jossain teltassa jossain miinakentän vieressä, missä parannetaan lapsia, jotka on vahingossa mennyt leikkimään palloa sinne. Että niinku onhan se joo hienoa, että sä haluat parantaa maailmaa ja tälleen, mutta hän on vähän liian nalkuttava ja vähän liian omistunut tähän hänen uraansa. Niinku relaa vähän nainen, relaa pikkusen. Kyllä mä kuitenkin näen mistä jengi tulee, kun ne on sille, oi että Mersi. Joo, menee C-hän, se sovit sinne ihan hyvin. Moi! Mä pelkäisin koko ajan, että mitä se juo niin mun päänmenoksi. Ja mua hirvittäisi, että mitä hän on elämänsä aikana tehnyt. Plus se varmaan kuolee parin vuoden sisällä, kun tuo hänen käteensä mutaatio on nyt jo levinnyt niinku niskaan asti. Että niinku Moira on yksi iso kävelevä red flagi. ja sen takia hän menee F-ään. Orisa. Kun Orisa oli OV1:ssä niin lutunen ja kiva, se oli semmonen Baymax, mutta Overwatchin maailmassa. Ja nykyään se on vaan semmonen aika vitun geneerinen, minun täytyy suojella kaikkia. Niinku, come on, vedä vapaalle joskus. Ja toisekseen sä oot kuitenkin tommonen vitun peltilehmä, että niinku... Farah.
No Farah on oikeesti ottanut vähän sen niinku löysää OV1 jälkeen. OV1:ssä melkein kaikki Farahin puheet oli sellaista, että joo, minä olen nyt virassa, mä en voi nyt sanoa mitään niinku persoonallista tai hauskaa. Mutta nyt sillä on tullut paljon enemmän tällaista, että se ottaa asioita rennosti ja näyttää paljon enemmän persoonallisuutta. Se on sporttinen, se tietää oman arvonsa, hänen kanssa olisi varmasti valtavan hauskaa. Hän on tehnyt kyllä hyvällä tavalla parannuksen ehdottomasti ja kyllä, mä sanoisin, että Farah menee aahan. Matra! Okei, no niin joo, mä tiedän. Mä tiedän, että hän niinku haluaa sodan ihmiskuntaa vastaan ja tappaa kaikki ihmiset ja tälleen, mutta onhan siinä nyt jotain. On se nyt karismaattisempi ja silleen pidettävämpi hahmo kuin joku Doomfist, niin menee se nyt D-hän vähintään. D niinku daddy. Kostonhimo ja masennus eivät ole mitenkään viehättäviä piirteitä ihmisessä, että niinku, mitäs me sulle keksittäis, kyllä sä tänne jonnekin alas kuulut. Kyllä mä niinku tavallaan näen semmoista niinku pientä emoviehätystä, mutta niinku onhan toi nyt ihan näissä asioissa ihan perseestä tää ihminen. Reinhardt! Reinhardt on iso sydäminen. Hän elää elämää just sellaisena kuin haluaa sitä elää. Hän on iso persoonallisuus. Mutta toisaalta se on lyönyt päänsä kyllä aika monta kertaa liikaa. Ja se on vähän, no oikeastaan aika paljonkin pöhkö ja höpsö. Ja se on tommonen papparainen, että tuota, kyllä mä näen joo Reinhardtissa näitä tämmösiä viehättäviä puolia. Mutta ei hän nyt mitenkään niin kuin älyttömän korkealle kuitenkaan mene. Se B on aika passeli. Roadhog. No ensinnäkin, Roadhogi, sä et ikinä ota tota maskia pois. Toisekseen sä et puhu melkein mitään. Kolmannekseen sä et varmaan oo vaihtanut sun housuja 2 viikkoon, vaikka piirreskelet niihin joka päivä. Joo, tätä tuskin tarvii selitellä enempää. Sigma. Ja Sigma menee samalla oven avauksella, kun ne sopii pitämään kenkiä jalassa. Soldier. No Soldier on ottanut vähän niinku sen vanhan Farahin paikan, että hän on tiukkis, hän ei oo koskaan vapaalla, että ei nytten kyllä mikään älyttömän huikea pakkaus ole, että tota niinku, joo. Soldier 76. Ja sinullakin on kyllä aivan liian isot pinttymät sinne menneisyyteen ja nykynuorison heittaamiseen, että säkin voit niinku ihan saman tien mennä sinne ehe Reaperikaveriksi. Sombra! Sombra oli sellainen henkilö, että sä vietät 1 illan elämästä Sombran kanssa. Ja se ilta saattaa olla paras ilta, minkä sä ikinä vietät. Te käytte baarissa ja te vedätte semmosen Better Call Saul-tyylisen skämmäysmaratonin ja huijatte jengiltä rahaa ja rillistätte ja pidätte hauskaa ja riehutte ja meette lopuksi jatkoille kotiin ja... Ja sitten sä heräät ja se on tyhjentänyt sun pankkitili ja vienyt kaikki sun henkilötiedot. Mutta I would do it again! Musta tuntuu, että mä en oo ikinä nähnyt Symmetraa vapaalla. Silläkin on aina tää virkamoodi päällä. Ja aina toitottaa siitä, että katsokaa miten vallankumouksellinen minä olen. Minä olen niin graceful ja hieno. Ja sinä olet vain roska minun olkapäälläni. Mutta hän on kyllä oikein nätti, että en mä voi sitä oikein seetä olemassa laittaa. Torvio. Ja noni, Torbjörn on yksi harvoja hahmoja tässä pelissä, joilla on konfirmattu vakaa ja kestävä ja onnellinen parisuhde. Hänellä on lapsia sekä lapsen lapsia. Ja vaikka Törpö onkin vähän jäärä, niin hän on oppinut hyvin paljon ja on valmis muuttamaan hänen ennakkoluulojaan. Ja hänellä on aivan helvetin hieno parta. Törpö menee aivan heittämällä ässään. Mä oon aivan tosissani tässä. Tracer. Tracer on toinen hahmo, jolla on myöskin tunnetusti parisuhde, ilmeisen onnellinen sellainen. Hän on pirteä, hän on huomaavainen, hän on oikeudenmukainen, hänellä on se tunnettu herkkuperse. Hän kuitenkin osaa myöskin ottaa iisisti. Ei Traceri turhaan ole entinen kansikuvatyttö. Venture. Ja Venturehan kuuluu semmoiseen kastiin, että häntä ei kiinnosta mitä muut ajattelee, hän on oma itsensä ja hän ei häpeä sitä yhtään. Venture on niinku se yksi meemikuva, että älä tapa sitä juttua sinussa, mikä on kringe, vaan tapa se puoli, joka kringeää. Ja tämmöset aidot ihmiset on mielestäni todella söpöjä. Mutta Venture aivan varmasti haisee koko ajan mullalle. Ja hänestä tulee vähän semmonen energia, että hän ei oikein edes tiedä, miten imuria käytetään, että ei se nyt ihan ässä kuitenkaan voi olla. No niin, ja tämä on taas tässä Mercy ja Divan kanssa semmoisessa 3 koplassa, että oi että, kaikki haluaisivat niin paljon päästä panemaan Widowmakeria, ai että. Mutta hei, minäpä murskaan teidän unelmat nyt saman tien.
Jos sä haluat tietää, miltä tuntuu viettää yö videomakerin kanssa, niin heitä flesuu pakkaseen ja ota se sieltä sitten jäisenä pois ja ota suoraan käyttöön. Koska tämän muijan verenkiertoa on niin paljon hidastettu, että hän ei edes tunne pakkasta pihalla, jotenka hän on ihan vitun kylmäverinen ja sun munastas tulee jääpuikko tämän ihmisen kanssa. Ja muutenkin se ihan varmasti kuristais sua ja tallois sun päälle korkoreilla ja tietty se tappaa ihmisiä ja se on terroristi, niin Winston! Ja mä oon pahoillani Winston, mutta sä olet apina. Rekin! Ja mä olen pahoillani pallo, mutta sinä olet hamsteri. Joo, tässä pelissä on kyllä huomattavasti parempiakin muskelimammoja kuin Zaria, koska Zaria ei puhu mistään muusta kuin salilla käymisestä ja treenaamisesta. Hän oli myös low-key rasisti ennen, mutta hän on jonkin verran muuttanut tätä hänen ennakkoluuloaan, niin... se on semmonen D. Ja sitten sen, että... Ja mä oon kovin pahoillani tässä, nyt ei ole sinänsä mitään pahaa, mutta... Mä en vaan näe sen jättässä yhtään mitään seksikästä. En yhtään mitään. Noniin, ja siinä onkin sitten valmis lista. Kertokahan minulle kommenteissa, ootteko samaa mieltä, eri mieltä, missä olin väärässä, missä olin oikeassa. Ja me nähdään ensi kerralla seuraavan luukun parissa. Hei hei!